Tervetuloa tähän uuteen videoon. Kello on nyt 6:30. Tänään mä näytän teille vähän minkälaiset mulla on koulussa, koska mä vaihoin tosta lukiosta vähän aikaa sitten. Ja se koulu, missä mä oon nyt, se on vähän mielenkiintoinen näyttä kyllä. Ok, nyt mä oon täällä. Mä oon ollut täällä varmaan tunnin. Niin, tunnin suunnille. Mut niin, tätä me yleensä tehdään. Mä tein tohon pinoon. Mä pistän tän kameran tähän. Sitten me... Jos te kuulette, sitten me yleensä vaan nostetaan takaa. Sitten mennään jonnekin muualle. Tehdään sinne pinoon. Mä tiedän, se kuulostaa vähän tylsältä, mutta... Tää on vaan harjoittelu. Sitten kun me päästään kai toukokuussa joskus silloin työharjoitteluun, niin siellä me otetaan ihan kunnon puita ja lastetaan vähän niinku... Niin tohon. Ja sitten vien auto ja sinne vien se jonnekin. Eli se ei oo siunnut tätä samaa hommaa koko ajan. Nyt me vaan harjoitellaan. Ja joo, täältä tulee koura. Mä en oo mikään ammattilainen tässä. Nyt jos mä kuolen, sentään mulla on videotodiste. Ei, mä oon legenda. Täältä tulee koura. Se ei oikein näy, mutta on kohta nyt. Tietysti semmonen vähän niinku tää, mutta se leikkaa myös puita. Mutta mä en sitä pääse ajaa. Mä en oo tarpeeksi hyvä, eikä niinku en varmaan aio mennä sinne erikoiselle. Se on vähän vaikea selittää. Joo, mä tulin itse asiassa just äsken kotiin, niin mä mietin, että kun Alveli on vielä tullut, eli mun sisko, niin mä mietin, että tekis sille jonkun prankin. Niin joo, mä katon nyt pari prankkiä, katsotaan jos mä keksin jotain hyvää. Mä äsken keksin yhden jutun. Tiedättekö te se, että kun pistää vaikka sangon johonkin silleen siihen oven, siihen just tohon oven tohon kohtaan, sit kun joku aukeaa, se putoaa sen päälle. Mä teen sen tyylisen, paitsi että mä en pistä siihen vettä, koska rupes varmaan itkemään. Jos vettä tulisi niskaan, mä pistän siihen jäitä. Mä en tiedä, se on varmaan pahempi, mutta ei ole niin vaikea siivota. Ja mä en tiedä, monet se tulee. Alueet tuli just äsken kotiin. Mä puhun hiljaa, että alueet ei kuule. Tässä on tää sanko, mihin mä pistän. Mä toivon, että mulla olisi ollut kokonainen tässä niin paljon jäitä, mutta eka että mä pistän. Tässä on... En mä jaksa laskea. Mut joo. Mä pistän niitä tohon. Sit mä pistän sen tohon oveen ylös. Sit mä kutsun, että alueelle. Voiks tulla käymään? Sit kun se tulee. Papapau! Kaikki tippu sen niskaan. Pitäis ehkä lisää vähän vettä kyllä. Että se ei oo vaan tällaista bubum. Niinku ihan pikkasen. Ehkä. Nyt on se vaikea osuus. Saa tää pistettyä tähän hyvin. Se hitto tää on huomaa. Ei ehkä huomaa jo. Vaka. Ei vitsi, voi jännittää. Miksi voi jännittää? Okay. Mä en tiedä mihin mä pistän. Pistän tää vaikka. Mä lähetän sille viestiä, kun emme viitti huudella. Lähetän sille viestiä snapissa. Tää alueella tuu mulla yksi juttu näyttää. Jos ei huomaa tota tossa on GG. Okay, mä pistän sille. Voiks?
voiks tulla mun huoneeseen, tai fokussaan, mut mä lähetin sille, voiks tulla mun huoneeseen, mun pitää näyttää sulle. Voiks tulla mun huoneeseen, mun pitää näyttää sulle yksi juttu, se on niin läppä. Sit mä sanoin sille, että kuvaa vidi kautta, kun se tulee. Oh shit, se tulee. Ja toi on mun, noi huudot. Äiti kattomaan jotain showta. No niin, sitä sanoo ok. Se sanoo ok. Se tulee. Se tulee. Oh shit. Se huono just tässä, joten se näkee tonne. Tuota. Ehkä pisti liikaa vettä nyt. Tai ehkä se oli virhe pistäis vettä. Jännitys, miks mua jännittää? Mä jännittää se, jos mä veilan. Tai mua jännittää, että jos se rupee itkeä tai jotenkin saa jotain jonkun kohtauksen. Milloin se tulee? Sano ok. Pistikö se jo? Joo, se pisti toisen viesti kaataan, mitä se pisti. Se sano, tuunko? Nyt se tulee. Tientoin nauro oli mielenkiintoinen. Ei tarve kommenteissa sanoa mitä, okei. Ootko sitä nyt päästäis, like... Mä en viittinyt pistää tohon vaan vettä, se olisi ollut liian paha. Säihiks? Joo, mä olin silleen, mikä tuhoitusta vaan, se olisi sunkaan, it's not nice. Sano moi YouTubelle. Mistä valot ei ikinä oikeesti näy, sitten kun mä käyn editoimassa tätä, mä en ikinä näe mitään. Miks sä et oo ladannu? Viimeinen lataus 3 kuukautta sitten tai jotain. Oh! Aioks aloittaa Prank Wars? Kenenkään? Munka. Uskallaks? Sä tiedät mitä sulle käy, jos sä aloitat. Mä editoin, joo, et jaksa kuvata. No ei, mä tykkään editoida oikeesti, mut siis mä en vaan jaksa kuvata, se on se problem. Ok, ota nyt, rupeen nyt kuvaa, nyt! What? Tää menee sun kanavalle. Ei. Ei muuten varmaan. Tehän semmonen juttu, jos alue saa 10 punnerus, teidän kaikkien pitää mennä tilaa sen kanava. Jos se saa oikeesti. Kaikki, jotka katsotte nyt, joudutte jättää liikkeen ja mennä tilaa alueelin kanava, jos se saa. No niin alueel. Kumpi? 10 oikeita punnerusta vai 10 vai 20 polvi? 15. Ok, 15 polvi. Joo. No, näytäpä meille. Kaikki, jotka katsoo tätä, menee heti! Saaks oikeesti 15? Kyllä varmaan. No, ok. Jos alue saa, te me... Oikeesti. Oh my Ai, lord. Ai, vitsit on kova tää lattia. No niin, alue. 15 punnerusta. Lattia on kova, onpas ihme. Ai! Kumpi sä teit, 15 polvia vai 10? Tää ei moni tiiä. Kuvittele, se olisi vaan 5 enemmän, mutta se on punnerus niinku jalovella. Eiku mitä? Vitsi, eikö mä huono suomen kielessä? Oh. Koska ne lähtee heti irti. Munkin käy mun kuorista. Nuo varmaan pahentaa vaan sitä. Aina kun tippuu, niin se niinku no, toi kääntää. Mitään, mistä, kun se lähtee irti vielä ja kaikkea. No niin, alue, please. Me ei tultu juttu tuokiolle, vaan tultiin tekemään vähän sporttia. Mitä vitsii? Luisu vaan eteenpäin, ei loppunut vauhti. Oikein siis mä oon sportti, mut nää tunnerukset ei oo mun juttu. Eikö näissä käsissä oo voimaa? Lopeta niin, on kato. Niin, hän saa kuvata tätä kohtaa, hän saa kuvata. No. Alue please, jatka vaan.
Jos te haluatte nähdä, miltä se näytti, mä pistän kuvan tähän, tolta se näytti. Älä oikista, mun kuli. Mistä on joku kanan koihy vai jotain siihen? Siinä oli yksi. Joo, tai varmaan lopettaa tämän vlogin tähän. Muista, että tykkäs ja tilata, jos haluat lisää pränkkejä, vlogeja. Jos haluat lisää pränkkejä, kirjoita vaan prank kommenteissa. Mut niin, muuten me nähdään ensi videossa. Moro moro!